hyvin kääntää Mattila pallon Oseille. Ja Osei taaksepäin Kauppilalle. Puolustaja Noitmerin kautta Hakan hyökkäys käynnistyy. Nyt on valkopaitoja ylhäällä. 50 vuotta keskiviikkona täyteen ja onnittelut myöskin täältä selostamosta. Noitmerille 45 minuuttia täytyy hetken kuluttua. Haka tulee nyt hyvin. Multanen Oseille. Ja Osein syöttö Innaselle, se menee kuin meneekin perille. Ja Innanen päätyrajalta Osei hyvin ylhäällä. Ei ihan hyvä kuskuu, mutta tämän hoitaa kuitenkin maalivahti Janne Leino. Näkyy, että Oseilla on nyt se näytön paikka, kun hänet on nostettu hyökkäkannuttua. Eli molemmat joukkueet yrittivät välttää tappiota hänen mielestään ja toisaalta tältähän se alkoi näyttää, mitä pitemmälle ensimmäinen puoliaika meni. Saku Pesoselle. Pesosen edessä puolustuslinja vasemmalta 22 Mattila, oikealla 2 Noitmer, topparit. Nyt tulee kuitenkin hieno Osein kantapäävippaus ja siitä Innanen täyteen Traore ja heidän edessään pelaa 10 Hiela. Laidalla vasemmalla 17 Fofana, ei Lahti saa hyökkäyksiin kunnolla mukaan. Syystä tai toisesta Fofana jää seisoskelemaan laidalle. Hän on erittäin yllätyksellinen ja vaarallinenkin pelaaja, mutta Shala, hänen puskunsa kuitenkin suoraan Mattilalle. Osei ja Vanninen taistelussa keskialueella. Mattila. Jarno Mattila nostaa pallon. Osei. Jussi Länsitalo, joka on näitä toisen puolella vaihtoja. Nyt irtaantuu Innanen, vastassa McQueen. Tuore mies Juuti on mukana, Innanen hakee itse vetopaikkaa. Hyvin peittää kuitenkin McQueen tämän laukauksen. Noitmer, hyvä pusku häneltä Kauppilalle. Osei suojaa, minkä pystyy. Takana roikkuu Miranda, Kauppilan puolen vaihtoa. Jaakko Juuti ottaa pallon haltuunsa ja Juuti kääntää keskelle, mutta siellä ei omia ole. Pieni keskelle, Mattila väliin, Vannisen pään yli, pallo tulee Oseille, Osei jatkaa hienosti eteenpäin. Nyt on Innanen vauhdissa, McVie on vastassa. Toivomäki menee keskelle. Mitä tekee Innanen tässä? Hakee itse vetopaikkaa ja laukaus sujahtaa maalin yli.